Good morgonella! Tämä kertaisessa V-logissa on paljon ajamista, hyviä kuskeja, vauhtia, vaarallisia tilanteita. Ihan sikamakee päivä tulossa, vähän jännittää kyllä. Ja Sievi on messissä tässä leffassa mahdollista, että ylipäätään päästään kuvaamaan ja iso kiitos heille. Joten mopot käyntiä, lähdetään ajamaan. Täysin maasta. Tämmösiä kantaa. Outo kuin mun nuorisun mukaan. Good morgonella. Tää on yhtä jäinen kuin Mikkelin kuvausalot. Mulla loppu akku, kun tulin kaitsulua. Akkulla loppu kanssa akku, enää ei jaksa. Dilsat on täynnä. Kato miseäkin. Silmät ristissä. Pitäis ruveta kuvaamaan ajamista. Kait se tästä lähtee kehittyy. Joo, me ollaan Kiisuhallissa Outokummussa. 6 sekunnin kaiulla. Täällä on pikkasen hämmentävää jutella yhtään mitään. Vau! Täällä on varikkotelta tulossa ja stunt show ja hommat iso. Miten iso lammissa? Oo! Kato tää halli. Näin iso! Suomen iso Kiisuhalli. Täällä on ollut. Kohta joku tulee Wikipedistä. Ei oo iso. Kiisu tarkoittaa kun on pieni. Meillä on nyt sillä Janessilla vähän sekaasi, että milloin sitä jengiä tulee, niin tässä... Puoli tuntia kyllä meillä tauko paikalla. Joo. Tänne on tullut Antti ajaa meitä. Mitä mieltä Kaitsu oot, kun Räikkönen lopetti? Surullista. Kyllä se on. Se on semmonen F1 halaus. Miten se sanoja? Ei ollut Kimillä sanoja eikä meillä on nyt sanoja. Mielestäni Kimi olisi voinut ajaa niin kauan kuin F1:llä ajetaan. Niin kyllä. Mikäs tämä meidän äskeinen ajelu oli? Mitä sinne speksailta? Käytiin katton rataa läpi. Ai niin tuota pitkin ajetaan? Mm. Okei. Okay. Kuvasit sen? Kyllä, mä sieltä täältä vähän napsin. Mä en tiedä yhtään mihin me lähdettiin. Mä lähdettiin vaan kyytiin ja kuvasin. Niin se pitää. Semmosta se V-Login miehen elämä on. On se hienoa kuulkaa. Tää on pitkästä aikaa MC Helperin kuvauksissa ja Tota. On täällä kuskejakin näköjään paikalla. Ja ex-kuskeja. Mitä se katsoi niinku tuntuu? Mitä? Ai peittää kasinomainoksia. Eikö kun toi ex-kuski piikki tossa. No minusta tää kasinomainos ois, että joku kasino kun laittais nyt meille semmosen puoli miljoonaa Bisonimafialle, niin mä muutan Viroa. Sittenhän diili. Tuohon voi laittaa kommentteihin alle. Jos joku kasino haluaa tehdä yhteistyötä. Se on varmaan sillä kätelty. Sitten kun Kaitsu laittaa tykkäyksiä, niin laittakaa rahat tilille. Joo, 500 000. Se on Bisonimafian hinta. Sillä mennään tämmöseen. Onpa halpaa. Suoraan, ei managerin kautta. Siitä voitte unohtaa diilinne. 9.46. Elikkä mun sisäisessä aikataulussa meillä on vielä varttia aikaa puvustukseen, kun kuskit on valmiina. Toisaalta se informaatio, kun ei kulkenut messi päästä tekniikalle, niin tekniikka on ollut siellä tunnin verran sormi liipasimella, että milloin ne tulee. Niin sen takia tässä vähän tensee, mutta oikeesti meillä menee tosi hyvin, meillä on koko päivä ajan. Meillä oli viime vuosi oli informaation vuosi, eikä me opittu mitään. Tää on ihan tää homma taas täällä. Haitsurake. Hyvä keli, voisi tulla, mitään, mutta siis tämä, vettä taivaalta. Tämä tuotanto on taas, jos kuvausryhmä ottaa tunnin mutkassa ja sinne ei tule yhtään mopoa, niin onhan se nyt vähän. Ei sitä voi selittää. No, mutta kuitenkin, Suomen parhaimmat kuskit on mestoilla. No se on hyvä. Suomen siisteimmät mopot. Mikini voisi kuvata niin tätä. Mikini kuvaa vähän väärää suuntaan. Oh.
vasemmassa kulmauksessa meillä on Pinkissä tuoteesittelyryhmässä uutta muotia esystävä. Mutta hän ei halua nimeä julkisuuteen. Mikä pyörä se on? En minä tiedä. Honda Minicross. Sitten täällä on Leppänen. Leppänen on itsessään old school. Mutta mikä sulla on alla? No, läppäpyttynen PV. Rattaita vähän vaihdettu. Ah, rattaita, okei. Okay, no. Ei muuta ihan. Tuolla noin poliisin tukkaa. Ja. Joo, ja sitten nämä kahvat laitoin. Että okay. Muuten tää on ihan vakia. Joo. No ei siinä mitään, jatkakaa matkaa. Sitten täällä on meillä, mä en tiedä sun nimeä, mutta... Jyri. Jyri. Ja Jyri on tämmöisessä keltaisessa paholaisessa aivan tappiin viritetyssä PV:ssä. Jos Jyri jää jälkeen, niin se johtuu ajotaidoista EPV:stä, vai mitä? Näin on, näin on. Ja sitten meillä on täällä Mankissa... Siinä on muuten ainut vehe, missä on levyjarru edessä. Oho. Se on uskomaton pysäytysvoima tossa. On syrjäsi niin. PV-säkin levyjarrueessa, vai onko? Ei, ei joo. Eikä ole Minicross. Ja mikäs jätkän nimi oli? Rasmus. Rasmus. Mopojonneen keisari Syrjänen. Kato, itse Syrjänen. Terve, kiitoksia kun tuutte tänne näin. Äijän PV on näkynyt vähän kahvaa siellä sun täällä, niin kansaa seonnut. Mut nyt täällä on itse maestro. Vaan kukaan ei niinku vedä mitään ylitaitoja ja kenenkään niskaan, niin se on niinku se kaikista tärkein. Ja tässä voi kikkailla, Turtiallahan on tullut sieltä jo vähän hyppyä ja kaikkeen. Hyppäs. Huh, vanha freestyle-kuski, hä? Tiesolut on paikoillaan. Tää jäi tonne. Tonne noin ja keula nousi ilmaan ja en edes ajaa noin tota kalliota. Eeron PV veti toi suoraan mun ajolinjalle ja oli vähän semmoista tilannetta ja PV hirveä kolina ja räminä kuului ja elämä vilisi silmissä ja nyt tää ei lähde käyntiin. Kato. Tee se. Se vetää ton lukkoon ton pikkurenkaan. Millä vaihtelu se yritti? Kakkosen. Koettaa vaikka kolmosen, jos tehdään ihan tuolta ylhäältä. No niin. Saa hoida koulutussa kaikki mun vaka. Odotan tosta. No tietenkin voisi sinne pensaa sitten laittaa, mutta kyllähän sillä pensaa on tuolla. Meidän yllättävän rauhallinen. Pulssia, niin. Janne, onks pensa? Pensa. Mitä kanssa tapahtui? No niin, se lähti toimii. Nyt ota vlogi, nyt ota vlogi. Mitä tapahtuu? Sä oot eessä, sä oot eessä. Mitä tapahtuu? Kuka sanoo, mitä tapahtuu? Kuva kuskia. Toivotaan, että se on kauheasti kantoitua. Näkyykö siellä? No en mä, kun mä hyppään tommosen 15 metrin loikan, niin mitään jarrui kerkeä käyttää. Toimikaa tää! Ei se oikeesti hyppää yhtään, mutta kuhan vaan väriä. Mopojen kanssa on taas ongelmia. Ja oot se joku mekaanikko? No minä vaan. En mä vaan siivoo niitten jälkiä. Se palaa kiinni.
6 tuntia koko päivästäni polkenut tätä. Siitä irtos toikin ja sitä vähän fiksattiin. Joo, ei tarvitse paljon lenkillä käydä, kun elee vähän täällä. Siis ei tässä oikeastaan mitään, kun sä saat tän käyntiin ja sä ajaisit. Sitten ei tää tämmönen leffamopo, mikä ajetaan 15 sekkaa ja sit sammutetaan ja käytetään kuumaksi. Tää on tämmönen kisapeli. Tää on tarkoitettu siihen, että tällä ajetaan radalla aina tunti kerrallaan täysiä. Ja... sitten vaihdetaan kaikkia. Niin. No tässä yritetään ottaa vähän semmoista kopterikuvaa, mutta mopot, tai varsinkin jos on 8 mopoa yhtä aikaa, niin se on suhteellisen hankala pitää ne yhtä aikaa toiminnassa, joten mä en tiedä, saiko ne yhtään shottia tossa, että kaikki mopot olisi yhtä aikaa toiminut tossa niin kuin ajossa. Niin tuota, tämmöstä tää on. Lähet tekemään mopoa elokuvaa, niin kannattaa olla aika semmoiset toimintavarmat mopot. Ja vaikka ne olisikin toimintavarmat mopot, niin kuin töhömopo, niin te tiedätte tässä vlogissa, että se oli yhden yön sateessa, niin sitten se ei kuvauksessa toiminutkaan, sitten piti katsoa työtä. Mutta on tässä vlogissa silti niinku siisteintä ajamista, mitä on ikinä tähän mennessä kummelista. No itse asiassa eilisessä vlogissa, niin siinä oli semmonen stuntti, että... onks mikin nähnyt sitä? Ei, kun mä mitään haju. Se on aivan sairas, niinku ihan mielipuolinen. Että mä nostan kädet ylös, että jos mopolla ajaminen on tommoista, niin mä en oikeesti osaa ajaa mopolla sitä. Laittakaa, että minkälainen mopo? Millä mun kannattaa harjoitella keuliminen? Okei, tää on se juttu. Minkälainen mopo ja miten pitkään se ottaa aikaa? Mä oon nyt valmis investoimaan tähän useita kuukausia, jos se kannattaa. Koska jos mä olisin parempi keulimaan kuin Kaitsu, niin sitä ottaisi niin paljon päähän. Siis te pysty niinku uskomaan minkälaista niinku mielihyvää siitä saisi, kun Kaitsu ottaa päähän. Se olisi niinku siisti. Se olisi vaan, Kaitsu, hei Kaitsu, miten sulla se keulimisen homma? Hyvä mikini, tää oli hyvä juttu. Tehdään tää. Meistä tulee keulamaakareita ja Kaitsu jää kakkoseksi. Meistä, pitääkö munkin reenata? No pitää. Tästä meidän jutusta ei nyt Kaitsulle kerrota, että tämä katsojien ja minun välinen juttu. Kaitsu, elkä kertoo sille. Ja Kaitsu ei kato vlogeja muutenkaan, niin ei se saa tietää. Oon viritty tämän mopoon kamera. Vähän rajallisilla vehkeillä, katsotaan mitä tulee. No niin, sakkeille tuli ajonaakki. Joo, mä oon stunttikuskina tässä tänään ja... ajatuksena olisi keulia tää mopo tosta kalliolta alas. Näette sit leffassa sen valmiin. Siisti juttu. Eikö onnea matka? Kiitti. Eikö? Eikö? No niin, siitä pitää pois. Oho. No niin, tässä on. 157 metriä oli korille ja tästä nyt jää se parikymmentä metriä vielä Eagle putti ois pari nelonen. Pistetään Eagle sisälle. Ei se kauas jäänyt, se niinku tippu tuohon johonkin. Mut jos keulit, niin otan rauhallisesti alas. Voi olla parempi olla keulimatta. Jos vielä saadaan tuohon toiseen mopoon, katsotaan, että toimiiko tämä yhtä. Tässä tulee toi OnePlus. Ei tämä nyt miltään ihan hullulta näy. Tämä päivä meni ihan sitten loppupeleissä hyvin. Vähän tuossa sekoiltiin, mutta misekin on päässyt syytämisen makuun. Niin, tuossa vähän ihan semi rankka päivä, mutta saatiin tehtyä ja hommaa hyvin ja kellekään sattunut mitään. Ainoat vauriot oli motoristisia, eli niinku mulla puhkesi tuossa rengas ja Leppäsellä oli vähän ongelmia mopon kanssa. Muutenhan tää on hyvä. Mä käyn vähän Anttia sääliksi, kun se polki koko päivä ikivä. Oli ihan paskana sen PV:n kanssa. Ei varmaan aja sillä koskaan enää.
Sitten se joutui vielä tulla tänne, kun Juha ei päässyt niin ajamaan sitä edustaa SRT, niin oli jos. Mutta kiitos jätkät, että tulitte. Kiitos. Mutta oli kyllä aika kattaus. Meillä oli Tuukkaa, sitten oli Syrjäsen Eero, Stenbergin Arttu, Annina oli ajamassa. Sitten oli Rasmus ja Jyri, oli uusia tuttavuuksia. Ja sitten oli just SFT Antti. Niin kyllä meillä oli aikamoinen Suomen kerma ajamassa tommosia mopoja Essun taas. Minä sanon näin. Kiitos jätkät. Kiitos. Arvostan sitä, että näitte vaivaa meidän elokuvamme eteen. Ja pikkasen on kyllä fiilareissa, että ollaan semmonen tiimi, että tommonen jengi tulee tänne pärtsäilemaan. Itse asiassa mä pidän näitä jätkiä ihan yhtä kovina kuin joku, että Korpela ja Kokandri pyörii täällä näin. Koska ne on oikeesti sen oma alansa ihan superhuippuja. No niin, on kyllä Jenni ja Tommikin, et eipä siinä mitään. Lopetetaanko tähän? No niin, se on. Hei hei. No, mihin aika me aloitetaan? Siinä on taas niitä näplättäviä. Tuossa on Jotta ja tuossa on kans. Tuosta kannattaa vaikka tilata kanavaa, jos et ole vielä tilaa.